katso, ettei mennä noi ikkunat huuruun. Antaa mennä koko paska. Sinä nauraa rötkytävä, lähde hakee jo sitä anoppias. Mitä? Nyt jo? No niin, nyt, et kärkeet sillä romulas. Voi että saapi romu. Niin anoppi. No ei sitä kukaan rahalla huoli, mutta käyttöarvo on mittaamaton. Kummasta sä nyt oikein puhut? Saapista vai anopista? Puet toi päälle, se ala mennä hakee sitä. Tämähän on Marimekko. No Marimekko. Anopi ostama lahja ollut kaapissa viimeiset 5 vuotta. Pistä päälle se nyt ja ala mennä hakee. Joo. No mene nyt, jo tulee kiire muuten. Hopi. Äläkä paukauta oveen mennessä, oot sannanut. Terve. Kuule, voitko vähän auttaa? Tervetuloa sitten vaan viikonlopun viettoon. No mutta missäs kaikki muut on? Tiina, mummin pikkukulta Sanna. No Sanna jäi päiväunille ja Tiina laittaa sitä lounasta. Voi voi, ja mummilla on niin paljon lahjoja pikku Sannalla. Siis vieläkö sulla tää vanha romu on? Vielä. Järkyttävää. Hei, älä mene sieltä, kun siellä on toi istu. Täältä. Eikö sun pitänyt myydä tää auton rötiske jo ajat sitten? Pitähän sille olla ostajakin. Niin. No sinua tyhmempää on kyllä vaikea kuvitella autokaupoille. Niin, en niistä autokaupoista tiedä, mutta kuinka se on itses miesasiain laita? Voi. Elähän poika yritä vaihtaa puheenaihetta. Sun katsos niin, että toisille ei kelpaa ihan mikä tahansa. Jotkut ottaa sen, minkä saa. No nyt en ihan ymmärrä. Sulta on jäänyt niin paljon muutakin ymmärtämättä. Mä joskus ihmettelen, että miten toi teidän Sannakin on oikein saanut alkuun. No, eikös haikarat niitä tuo? No smoking car. Haikarathan niitä just tuo. Mm-hmm.
Ai tämmöseen punkkeriin sitä pitäis nyt sitten änkeä itsensä. No sellaiseen. Osaanko edes pestä tätä autoa? No ei sinun pesua toi. No mitä sä sitä tänne tuot? No ei tän peräänkään mahdollista. Saataan huonokuntoinen selkä edes vähän liikuntaa. No niin, kun ei ole sitä miestä. Lopeta nyt. Kujon, käviskö 93 alulanteen? No ehkä 15 vuoden päästä ollaan siinä mallissa. Entä rouva? Mitä? Onko rouva mitään puutteita? Moukka. Se on anoppi. Eipä, eikä oo. Mitä sä tommoista meit heittämään sille? Mitä? Niin. Onko täällä ketään? No tulitte onneksi. No ei. Ihana nähdä sua, tyttörukka. Minä, joka joudut kestämään tota ja saappiasta. Ihmeellistä niljakettä, joka asuu teidän talossa. Yläkerran Jussi. Ihan kiva tyyppi. Auttaa aina, kun on tarvis. Ai jaa. No se selittää sitä paljon minun epäilyksiäni. Vai mitä epäilyksiä? No Sanna siitä. Ketä sinä oikein muistut? Älä! Ketä? Siinä nyt kaikki syömään. No. Huh, että olikin hyvä. Joo, kieltämättä. Enpäs tiedä, keneltä oot noin ruuanlaittotaitos oikein oppinut. Jaahas. Huoneessa vallitseva ilmapiiri viittaa vahvasti siihen suuntaan, että taidapa mennä laittamaan saappia. Hyvin huomattu. Joo, otat Sannan kyllä sit mukaan. Sen täytyy saada tänään raitista ilmi. Ei, kun meidän pitää pistää Jussin kanssa ilmanpitsoa. Älä selisi. No, en mä voi toista ottaa nyt. Kun... No en Sanna voi... leikkimään. En varmana ota. Mun pitää no, kumpi on tärkeämpi, ilmanpitsoa. Lapsi vai auto? No Jussi tulee. Miten katon nyt, kun se itkee? Otat sen nyt. No älä nyt mulle sitä heitä, pakko kun se leikkimään sen kanssa nyt. Pakko vaihtaa. Mikä pakko meikä sun nyt on? Meillä leikkimään lapsen kanssa. Veikkaus. Hei, mä en voi oikeesti tehdä veikkausta joku lasten kanssa. Joo, mennään pihalle. Joo, että mene sitten leikkimään Jussin kanssa, vaan Sannan kanssa. Juu, ei tuliko selväksi? Ei, mennään. Jätetään tänne Anop. Juu. Moi moi. Moi moi. Miten teillä oikein menee? No ihan hyvin. Pitää nyt välillä vähän rahasta tiukkaa, mut... No eikö Mikko pitänyt saada töistä parempi paikka? Joo, mut se nyt venyy ainakin ensi kevääseen. No entäs sun posliinimaalauksesta? Oot saanut myytyä? No ei niitä nyt oikein on mennyt. No? Tai ei yhtään, kun ei ollut rahaa ostaa tuota maalia. Viimeiskin kun jäi vähän ylimääräistä, niin sit piti uusi auton pallonivelet ja ne meni sit siihen. Mitä? Et siis toi auton rämä menee sun työn edelle, ei niinkö? Ei se kato, se eihän ne osat mitään maksanut, vaan se asennus. Kun ei sitä voinut tossa pihassakaan laittaa ja sit Jussi ei ollut saappia ennen semmosia laittanut. Hei, niin ajattele nyt sun työtä. Joo, no ei se kuitenkaan mennyt katsastuksesta läpi, ne oli väärin asia. Joo, ei varmasti. Tuo siivo on tää loppukin pöytä. En mä jaksa nyt. Kuule, kyllä sä nyt jaksat, ei tällä tännäköistä voi olla koko ajan. No sä voit siivota. Minä en siivoo, minä oon kylässä. Hei. On muuten ihan pantavan näköinen se sun anoppis. No näinkö tykkäät? Kuin saappi? No se on vähän niinku naisissa. Kaikkes annat ja vie kerran joudut rassaa. Kyllä autot aina tottelee, mutta esimerkiksi meikäläisen muija niin ei olisi lepässyt katsastusta aikoihin.
Mutta meikäläisen tapauksessa vaihto nuorempaa olisi suotavaa, jopa pakotettua. Älä muuta sano. No, onpa jotain puuhaa heilläkin. Kyllä siellä oli kylmä. Kuule Tiina. Mä voin kyllä avustaa teitä rahallisesti, mutta ei sit oikein mitään hyötyä, kun auto vie kaikki rahat, etkä sinä pystyt toteuttaa ittees. Kato, tollanen on aika hieno vai mitä? Joo, niin on. Mut kuuntelit sä, mitä mä sanoin sulle? Joo, mutta kun... Mutta mitä? No, mut kun esimerkiksi toi auto. Niin? Kun ei sitä voi myydä, kun sit Mikko ei pysty tekemään töitä. No miksi se Mikon pomo hommaa sille Mikolle auto? No ei, kun se sai ton työpaikan just sen takia, kun sillä on toi auto. Kuule, minä tiedä. Hankkiudutaan eroon koko autosta. Se on helpommin sanottu kuin tehty. Onko ne vakuutukset kunnossa? On joo, ne maksettiin äitiyspäivärahoista. Mistä? Äitiyspäivärahoista? No niin. Herra isä, nyt tähän kyllä tulee muutos ja ensimmäiseksi lähtee kuule se saappi. Miten niin ensimmäiseksi? Kuule, älä siitä huolehdi. Minä kyllä keksin keinot. Näytäs tänne. Katoppas näitäkin tuolle. En mä tykkää tosta väristä. Minä tykkään. Mutta minä en. Tuleeko TV:stä mitään? Eipä taida tulla. No saako lisää viiniä? Joko sä joit sen kaiken? No äkkiä, jos tää juot. Taisi loppu sit. Se olikin viime vuoden elokuussa, silloin oli lähtö Voltista eikä auton takaa. Kui tuohon vitos lähtöä voitais jottaa kokeen? Entä lempupumppu? Mikä lumppu? Lempupumppu. Niin toi 11. Entäs tää 7? 7. Kaitsu poika. Ojaksa Järvisen Ilkka. Mä se ollaan nyt vaan ala akku yhtyä. Mikä? Tuossa. No ei. Onko se sitten sun kakarais, jota on jotain räppäämästä tuolla, kun ei kuulla tätä radioa? Tää on paska, Romu. Mikä? Tää on paska! Romu! Ei kuule, hei, tää vetää jostain nyt maihin. Tai sit tässä on toi... Akku. Mikä? Akku. Niin, akku. Käy nyt hakee Biltemästä uusi akku, niin ei paljon maksa. Koit nyt saa kuntoon, niin pääsit viemään ne veikkaukset. Ei kun kyllä tää tästä nyt... Jo. Ei, kyllä mun tarvitsee heippästä nyt. Mä maksan sit sul perästä, hei. Mennään samalla summalla. Mut mitä me laitetaan? Lempupumppu. Mikä? Lempupumppu. Siis lempupumppu. Hei, motherfucker, lempupumppu. Ja vittu se kaitsupoi. Romu, mikä Romu? Kyllä sieltä savu vielä nousee, niin. Kyllä siellä elossa ollaan. Niin. Valitettavasti onnenpäiväsi lykkääntyy. Valjassa oli se Anopin ihannepaino se uurnan kanssa. Hei, kävitsä Mikko viemässä jo ne ravilaput? Ai niin! Tänään saattaakin olla kato meidän onnenpäivä. Kuule, minulle ota täyden lapun kenoa. Anna koneen arpoa. Siinä on rahat.
Ja voit sinäkin läskipää joskus voittaa, kun jätät ne syntymäpäivän numerosi pois sieltä. Enpäs tiennyt, että Anopissa on ennustaja-eukon vikaa. Niin, toin sen ulkonäön lisäksi. Kyllä bullukka oli taas niin nukkila. Jätääks edes mitään raveista? No ei todellakaan tiedä. Mut kato, Jussi kuulemma tietää ja sitten kimpassa aina pikkusummolla sitä vähän pelailee. No siinä on varsinainen kimppa. Hei, äiti hoitaa toisen puolen siitä kimpasta. Kuule, hoida sä sen salppi. Asia on sovittu. Se olis tommonen yritys. Oi, Jori. 7-5 on tänään myöhässä. Se on Toto nyt. Kokeile kaksari. Katellakin voit. Se on Femma lähtö seuraava. Toto. Pelaa paikka Toto. Se on ajureiden ilta. Huono keli. Se voi ollekin korjaa tänään koko poti. Ilta. Täytyy lopettaa, ei pysty. Iltaa. Oliko resepti noin huono kuin pitää maku viinil miettiä? Ai jaa, et sit oikein ruokaohjeitakin on annettu. Kyllä, sitä on. Maailma sitten tekee kaiken näköistä. Missään sitä kuitenkaan onnistumatta. No. Osaako se naapurimies neuvoa, että miten tuosta saapista päästä seuraa? Maalaa vihreäksi ja karvia jokkeen. Hyvä. Voit sä tehdä sen? En pysty, se on ehdollainen päällänsä. Ehdollainen? Ne. Miten kiehtova. Mä hypännyt Benji-hypönkin. Ei. No. Muita vaihtoehtoja. Kaatopaikka. Voit sä viedä sen? En pysty sen, mutta sä voit ajaa sen yöllä Romiksella, kun mä pidän sunnuntaisen siellä myös vastaanottaa. Aijaa, no miten se maksaa? Tuollaista saamista mä ottaa tommonen 300, mutta näin tutun kaupan. Niin. Voiko sun maksaa sen luonnossa? Jussi, mä oon nähnyt sun vaimon. Kyllä kannattais. Etkä ole. Olen. Mä laittasin sitten ton 7 ja 11. Sä meinaat sitten kokeilla ihan traktorilla jäätä. No ei se mitään. No mut sen mä sanon, jos suoralle tullaan tasasena, niin järviseiken hanskasta lähtee pollen, kun purkka tukasta, se on ihan varma. Sit muut. Sitten on opetettu mun täysloppukenoon jo. Mammalle ilttarit ja mulla on sitten tommonen S-arpa. No niin, se on se. Hei, ota toi vielä kaupan päälle, niin et plärää näitä hiujen kanssa. No niin. Joo, kiitos. Kiitos. Hei. Moi moi. Tuolta keräväsuunnitelta, onko se keikaalneet siellä liikenteessä tänään? Mä en tiedä, mitä keikaalne tarkoittaa. No nukahti on se Sanna viime. Missä sanoppia? Vessassa kuin niin. Ei, kun ajattelin vaan, ettei se on mennyt sinne naapuriin. Hyvä paita sulla. No oot säkin pikkasen sekas. Mie nyt nukkuu siitä. Niin kai pitäis sitten mennä. Jätin muuten ne sun irttarit sinne autoon. Kävisikö mä hakemassa? Ei kun mee vaan nukkuu nyt.
Ei kun kyllä mä voin käydä. Ei kun mene nyt nukkuu vaan. Missä se on? Tuolla. Kaskun ei ole laittanut polkimien välistä. Lähteeköhän tää? Saakeli romu. Kumma, että se ei riitä, että synnyttää, kasvattaa, ruokkii ja kouluttaa. Kaiken lisäksi pitää vielä varastaa auto. Kai se läskiposki tuo tähän huomenna hautakynttilä. Levitti, kun saa keukko kuulua. No, tulisiko se rakas Anoppikin sieltä pikkuhiljaa tonne aamupalalle? Anna sen nukkua, sillä on varmaan keukkokuumetta jotain. Anopilla on keuhkokuume, niin pipi. Otatko sä ruokaa vielä? Ottaako Anna vähän vielä? Vähän ottaa. Täällä tulee saami, kato. Jos ei se jaksa, niin se ei jaksa. Älä pakota sitä syömään. Ei syödä sitten. Annapas katsoa muuten noi ravitulokset. Kaitsu voi suoran kuningas toimittajana Seppo Vakko tässä. Siis voitiks Kaitsu voi? No ilmeisesti joo. Haluatko kuulla nää muut? Ei tarvitse. Raveissa oikea taito-ohjastajien. Hei, mistä nää on veikkaus? No kato lompakosta sen mä tiedän. No mutta se lompakko on. Vain osa ennakkosuosikista pääsi lähtöviivalle. Nyt pienelläkin summalla tulee suurella sijoitettuna hyvä. Äiti, mihin sä jätit ne veikkauslaput? Eikä sä jättänyt niitä sinne autoon? No luuleksä, että se läskipää mitään voittaa? Ja jos se voittaisi, niin saisi rahaa ja söisi vaan. Liotta sitten sä teidän lapsenne vielä lihavammaksi. Mutta ei, kyllä minä sen kenolappuni hain. Vähän, että minä teidän rahoista en mitään voita kuitenkaan. Jumakauta, saapi varastettu! Miksi niitä tähän piti se varastaa? Et ikinä arvaa, mitä on tapahtunut. Saappi on varastettu. No just. Missä on puhelin? Nyt pitää soittaa poliisi. Ei, sä et soita kellekään. Kyllähän se aina löytyy, kun on varastettu. Jussi pitää tietää, että on oikeus murha. Sinä et soita yhtään minnekään. Nyt rauhoitu. Soitanpa. Rauhoitu! Se on kumminkin mun saappi. Olihan se romu, mutta miksi niitä just tänään piti se varastaa? Saappi. Romuttamolle ja sassiin!
Karkkia on läskiposkilla vaan täällä. Ei yhtäkään kenolappua. S-arpa. Nyt kolikko. Silleen sais jotain. Miksi et käytä semmoista, että se menee suoraan tilille? Kun meillä on yhteinen tili. Ai mitä, sä et luota muuhun? Tuossa oli Toto! Mikä Toto? Siis uusi peli, Toto! Mikä uusi peli? Seiskaviten oli kiinni, myyjä sanoi, että nyt pelata Mikä? Toto! Mikä myyjä? No kun sanoi, että nyt pelata Toto! Toto! Sitten oli pakko! Ei tunnitä, ei... Jussi! Helvetin mä sitä sun muijaas on nähnyt! Saatana. Hei, täällä ne veikkausloput on! Veikkausloput löytyy! Mitä? Povarissa? No, povarissa! No nyt tuli tuplapotti! Saappi katos, Anoppi on ties missä ja Toto runtaa. Seiska ja 11. Se olisi pitänyt olla vitonen, ritari S ja A Koivumäki. Miksi sun piti mennä laittaa Anoppi syntymäpäivä? No, kato sen siitä, saa kun yrittää hyvää. Se on Anopin kosto. Onneksi sitä Kenosta sentään tuli jotain. Mehän voidaan sanoa, että voitto kuuluu meille. Kun sähän ne laputkin kävit kuitenkin hakemassa Anoppis puolesta. Niin, mutta kyllä se maksoi, että toisaalta... No niin, mutta kato, me voitaisiin lähteä käymään sitten Ikeassa reissu Saapilla. No meinaatko, että kestää sen reissu? No en, mutta kato, jos me järjestetään kyyti, niin sitten Anopin pitää maksaa ne tavarat. Anoppi. Bitch is back. Toto! Fupu Jussi! Kuule hei, minun on uusi peli. Toto. Oli kuule äsken yhtä vailla, ettei saatu kiinni. Toto! Ai sä oot jo kuullut se. Saapi se on kadonnut. Joo. Toto, kuin löytyis tölkinämaaja? Siis, niinku mitä? Tuolla olisi yksi juttu. Siinä nyt on. Saappi ja Anoppi. Niin, mutta elossa vielä. Sori. Sonno, vilkuta mummi. Saatana läskiposki, minkä teit! Ei ole muuten enää, sanonko minkä? Ei, niin. Ei ole namua enää, ei. Niin. Saakeli! Niin. Nyt lähti sanoa Saappi. Niin. Moi! Moi moi! Hei, mutta... Jussi! Mä oon nähnyt sen sun ämmäs! Ja ruma oli kuin perkele! Mut et sä kyllä kaunista saakkaan!